No niin, morjesta ja tervetuloa taas uusien videoiden pariin. Tänään ollaan täällä Turengissa ja mulla on mukana oli täällä Juspe. Ja nyt meillä olisi pitkästä aikaa teille taas V8-faneille jotain nähtävää. Tämän videon tarjoaa OJ Service. Teemme hitsaus-, asennus- ja putkityöt ammattitaidolla koko Suomen alueella. Meiltä on kovasti kyselty, että mikä olisi paras tapa tukea meidän kanavaamme. Ja siihen on oikeastaan kaksi keinoa. Toinen on se, että sä käyt ostamassa meidän verkkokaupastamme ihan mitä tahansa tavaraa. Tai sitten, jos sulla on sellainen yritys, mitä sä haluaisit mainostaa näillä videoilla, niin otat vaan meihin yhteyttä. No niin, tosiaan terve vaan vielä. Joo, morjens. No, kerrohan vähän, mistä sulla on toi Amerikan autoharrastus lähtenyt liikkeelle? Jaha, no, sitä on nuorena poikana toi rock'n'rolli, niin kuin kaikilla muillakin on varmaan niin kuin kanssaihmisillä toi Stray Cats ja Matchboxit ja Reisi Kavanit ja muut, kun ja Elvis kantautui Suomeen uudestaan, niin se lähti jo nuorena poikana koulussa. Eli se lähti niinku musiikin kautta? Musiikin kautta se taisi olla aika... lähti ja sitten tuli sitä jotenkin hypättyä sitten vanhempien kavereiden autojen takapenkille juomaan pussikaljaa ja mä oon sitten joskus Lahdessa Vesijärven kadulla niin nähnyt unelmieni auton 15-vuotiaana ja todennut, että ton mä vielä joskus ostan. Se taisi olla niin kuin ihan oikeasti virallinen ensimmäinen jenkki. Onko se nyt se auto, mitä me tänään tultiin katsomaan? Se on se sama auto, mitä tänään katsomaan. Mennään siihen vielä kohta. Mutta se ei varmaan ollut kuitenkaan ensimmäinen jenkki, mikä se hankki. Ei, mutta niin sanotaan, että ne oli semmoisia variantteja, mitä oli sitten, niin kuin, niitä oli vaikea muutenkin ylläpitää, kun ne osattu olemaan huonossa kunnossa. Ja sitten mulla oli vähän ennen sitä oli niin kuin aika pitkälti semmoinen Opel-kausi kautta Volvo-kausi ja sitten tuli ennen jenkkiautoja oli niin kuin offroadia tuli harrastettua, että on ollut 4-pyöräistä ja 6-pyöräistä ja näin poispäin. Että joo, eli pitkään... kaiken maailman autoja on tullut harrastettua siinä välissä. Joo. Sä oot myös mukana tuossa Amiraalitallissa. Joo, me lähdettiin niin muutamien kavereiden kanssa 2004 rakentaa harrastajoneuvotallia, kun osalla siitä porukasta, kenen kanssa lähdettiin harrastamaan sitä, niin lähti vanha talli vähän niin kuin alta pois, kun niillä oli vuokrapaikka toisella puolella kaupunkia, niin sitten päätettiin lähteä. Se on aika tyypillistä jo. Rakentaa uutta. Joo, ja sä oot, vai onko teidän koko talli mukana ollut tuossa Hämeenlinna, mikä tää on? Linna Cruising. Niin. Joo, Linna Cruisinghan on alun perin lähtenyt Harri H. Savolaisen ideasta taksin takapenkillä ja että miksei Hämeenlinnassa tapahdu mitään, että täytyy varmaan ruveta järjestää jotain. Ja se on hyvinkin pitkälti alkuun ollut niin, että siinä on ollut Hämeenlinna on ollut aika aktiivinen kaupunki siltä osin, että täällä on ollut useampia harrastajoneuvotalleja, niin jenkki- kuin moottoripyörätalleja, niin sitten on ollut vähän joka tallilta tullut mukaan siihen kuvioon ja sitten totta kai se on pikkuhiljaa, väki on vähän harventunut ja sitten se on niin jäänyt vähän aktiivisimmat. Niin sitten pystyy sanoa kyllä, että meidänkin tallilta muutama ollut siinä aktiivisella puolella, mutta niin on monelta muutakin tallilta, että ei se ole pelkästään millään tavalla Amiraalin. Ja harmi, että sitä nyt ei enää järjestetä. Mutta no just olin kysymys, että kerrotko vielä mikä oli nykytilanne? No nykytilanne on tällä hetkellä se, että nyt se on tällä hetkellä niin kuin pistetty lukolliseen laatikkoon. Kyseinen tapahtuma. Ei sitä lopullisesti ole varmaan haudattu. Sitä ei voi koskaan tietää, jos me saadaan vaikka joku 70 villitys jossain vaiheessa ja vedetään hatusta kyseinen tapahtuma uudestaan. Mutta niin korona teki siitä sen verran hankalan järjestää, että että se oli vähän pakko hyllyttää. Että annetaan nyt sitten muiden järjestää. Että kyllähän sitä 18 vuotta järjestettiin. Niin, aikansa kutakin. Katsotaan mitä sitten seuraavaksi keksitään vai nautitaanko vaan muiden tapahtumista. Ehkä se on sitten seuraavaksi nuoremman polven aika järjestää jotain. Se oli kyllä kiva siellä Satulinnalla, kun se oli alkuun, niin siinä oli kiva tunnelma siinä. Joo, itsekin siellä tuli monet kerrat käytyä. Joo,
Se on jo, se taisit tulla Tatu sinä justiinsa, joka kävi aina putsaamassa palkintopöydät hyvinkin pitkälti. Mahdollisesti. Joo, kyllä netistä löytyy aika paljon materiaalia, missä Tatu sovittaa kaminoa. Ei mitään, hei, lähdetäänkö me katsomaan autoa, mistä oli jo vähän puhettakin. Mennään vaan, joo. Ja tässä vaiheessa mä haluan mainita, että kauhean paljon katsojia ollaan saatu, mutta tilaajia ei niinkään, että laittakaa kanava tilaukseen nyt. Desotomaalta katsastaa kyydissä tehtaanjohtaja ja sikarikin tuprahtaa on taas sen hymy kohdallaan. 9 rautahammasta ja läpi lehdon yli virran ajellaan. No niin, tämähän on tosi monelle tuttu tapahtumista, ties kuinka pitkältä ajalta, niin kerrotko sä, mikä auto tässä nyt on kyseessä? Kyseessä on 72 vuoden Desoton limusiini, joka on tullut Myllykosken paperitehtaan edustusajoneuvoksi Suomeen. Ja sitten sillä on ollut vaiherikas elämä. Se on toiminut eikä tehtaanjohtajalla ja sitten se on ollut koulutaksina ja sitten sit on vähän kolaroitu ja sitten on vähän hajonnut tekniikka ja sitten se on jäänyt romuksi seisoon ja sitten sen on yrittänyt pelastaa yksi niin sanotusti mobilistiharrastaja, joka totesi, että tilanteen olevan tosi mahdoton, että kyseistä ajoneuvoa on valmistettu niin vähän ja kun ollaan Suomessa, eikä ollut vielä mitään internettiä eikä tämmöistä, millä sitä olisi voinut niin lähteä osia etsimään, niin nyt kaikki osan etsimiset olisi tapahtunut kirjeenvaihdollisesti Amerikasta. Niin se sitten jäi vähän taas seisoon Lahden Venetsiaan, mistä sitten Ojalan Jukka, eli Ookkäsen pongas ja totesi, että tostahan me tehdään vielä liikkuva kalu, että vähän sopataan ja pistetään sinne iso moottori ja että sinne mahtuu hyvin väkeä kyytiin, että tehdään sitä sen kunnon lauluauto. Kyllä. No siitä se sitten 80-luvun loppupuolella tehtiin hyvinkin pitkälti semmoiseen uskoon, että se taas liikkui ja Pilsu piirteli, niin kuin varmaan moni muistaakin, niin tonne V8-lehteen semmoista Riku Rassi sarjakuvaa ja siellä oli Uholan veljekset ja ne eli semmoisella niin kuin matalalla Merkkurilla. Ja niin siitä sitten tuli niin kuin semmoinen nimi tälle autolle, että kun täällä oli aina väkeä pirusti kyydissä ja ne eli pitkin Lahteen, niin ne rupesi puhumaan tässä, että tätä ajeli Uholan veljekset, että tämä on se Uholan veljesten limo. No tosiaan oli se niinku kysymys, mitä mä mietin, että mistä se nimi tulee, että Uholan veljekset. Sittenhän mä tosiaan muistin, että sehän oli sarjakuvassa, mutta siinä se oli Merkkuri. Joo, Merkkuri oli sarjakuvassa, että mun piti se aikoinaan saadakin vielä semmoinen yksi hyvä trippi siltä Pilsulta, mutta valitettavasti hän kerkesi poistua keskuudestamme, niin se nyt ei sitten koskaan tullut samaan talliin sitten Desoton kanssa. Mutta. No miten tämä sulle päätyi sitten? No, mä oon tän 15 vanhana nähnyt lipuvan pitkin Vesijärven katua, että siellä oli väkeä kyydissä ja kaikki ikkunat auki ja joka ikkunasta roikkui käsiä ja se näytti aika mahtavalta. Se on hieno meteli oli kauhean kun korviin pelkkää laulua ja näin, niin mä totesin, että hittolainen, että tossa on semmoinen auto, minkä mä haluan itselle. Joo. No, sitten meni niin sanotusti virtas vanajassa vettä pitkän aikaa ja monien vaiheiden jälkeen sitten 2005 joulukuussa siitä mä sitten sain sen omistaa, eli tässä on nyt sitten tullut 20 vuotta omistettua kyseinen. Joo. Keneltä se tuli sulle? Mulle se tuli Miikalta tuolta Hyvinkäältä. Okei, niin että se ei ole. Joo. Sitten se rehenteli sillä, katon näissä niinku Vegasissa ja sitten mä hävisin sen kaupan silloin ja sitten Miika tuli sillä kavereittensa kanssa Linnakruisinkiin 2005 niin elokuussa ja mä pysäytin silloin auto ja kirjoitin rekisteriotteeseen nimen, että niin soitat sitten tähän numeroon, kun sen haluat luopua. Ja no Miika sanoi, että ei hän tätä koskaan tule luopumaan kyseisestä ajoneuvosta. No ei mennyt kun jouluun, niin
vähän ennen jouluaattoa niin Miika soitti ja sanoi, että nyt on sitten taas vuorostaan hänen unelmiensa auto. Avopakkardi tullut Ahvenanmaalla myyntiin ja niin ostatko vielä DeSoton? Mä sanoin, että ostan ja käteltiin kaupat siinä sitten puhelimessa. Sanoin, että mä tuun hakemaan auton myöhemmin, mä siirrän vaan sulle rahat, että mä sen auton tunne ja tiedän, että... Niin, että ei sitä tarvitse tulla niin, ei tarvitse tulla rengasta potkia, että hinta vaan kohdalleen ja rahat siirtyy tilille ja lähes sinä Packardin ostoon ja siitähän se sitten lähti eteenpäin. Yes. No pellin allahan meillä on iso lohko Chevrolettia. Joo. Minkäs kokoinen? Se on 502. Okei, eli ihan on kivasti kuutiotuumia. Joo, vähänhän se on pienentynyt niiltä ajoilta, mitä sillä on nopeimmat vedot vedetty aikoinaan. Että silloin... Mitäs se oli silloin sulle tullessa? No, silloin siinä oli 454, mutta se oli semmoinen farmarin moottori, että siinä nyt potkua ei ollut kauheasti. Että se liikutti ihan kivasti laivaa, mutta ei keikuttanut. Niin, ja sen aikaisesti ihan hyvä moottori kuitenkin. Joo, kyllä, ja se on nostettu vaan hyllyyn, että siellä se odottaa sitten johonkin seuraavaan projektiin. Joo. Että ei siinä mitään vikaa ollut, ettei sitä sen takia poistettu. No mikä siellä on kovimmillaan ollut sitten? No siellä on ollut semmoinen pikkasen kiukuteltu iso lohkomoottori, joka on tällä hetkellä, taitaa löytyä tuosta Ojalan Jukan pojan, niin Jutken moottorina taitaa olla tällä hetkellä. Mulla on semmoinen kutina, mutta tietenkin nämä on aina semmoisia hämäriä hommia, ettei koskaan mitään varmaa voi sanoa. Että, joku voi korjaa kommenteissa. Niin, joku voi korjaa kommenteissa, mutta niin se voi olla, että se on se tai sitten se ei ole. Oli miten oli, niin kyllä se Jutke puhuu kyllä ihan amerikkaa. Niin. Ja nyt siellä on 502, onko sitä käytetty penkissä tai mitään? No se on, tämä kyseinen ajoneuvo, silloin kun Ojala tätä rakensi, niin sen jälkeen, kun se teki, kaikki on varmaan käynyt autojaan säätämässä PP Motorsilla Lahdessa, Ahtialassa, niin se laittoi silloin sinne talliinsa niin kun sen mittapenkin. Ja se tehtiin silloin niin, että DeSoto mahtuu sinne. Mutta niin sitten tallin se penkki, että se laitettiin niin, että siihen mahtuu DeSoto. Että siitä otettiin mitat sillä että se menee silloin ok, että mahtuu hyvin ja näin ja niin se ei kuitenkaan koskaan Jukan aikana siellä käynyt penkissä, että sitten vasta mun aikana se on sinne penkkiin tullut. Niin tämä kyseinen moottori on säädetty siellä penkissä. Joo. Että kyllä sieltä sen verran löytyy, mitä siitä tehdäskin lupaa. Joo, että onnistunut viritys. Niin. No miten se on kulkenut? Silloin on käyty kuitenkin Varttimaanillekin ajelee. No silloin Varttimaania ajettu, mutta tämähän on niin iso lahna ja tuo on sen verran tuhnumoottori kuitenkin tähän näin, että niin kun se oli muistaakseni 13,9, kun se oli nopein. Juu. Se oli Hyvinkäällä. Joo, mutta niin kuin sanoit, niin tämä on tosi iso auto. Että niin. Se on sille kyllä tosi... Se oli sitä niin vielä vanhaa rataa, kun se oli oikein liukas, että ei se oli sitä mukulakiveitä. Nykyään siellähän on uusittu pintaa, että se saa vähän parempiakin aikoja voisi saada, mutta kyllä se tämmöiselle isolle vossikalle on ihan riittävä. On. Tällähän on sitten ajettu niin 12,9 varttimaili kuitenkin Kouvola Openissa, että siitä löytyy ihan videokuvaa, niin sulla on Ojalan Jukan Ouken aikaan, että se on sitten jo aika rivakka vauhti tällaiselle autolle. Paljonko toi painaa tuommoinen limusiiniauto? No tää on semmosia jotakin 2,5 tonnia. Niin, se on painava auto. No mikä siellä on jatkeena sitten? Siellä on 700 Joo. Letukan niin kuin lukkolaatikko, niin sitten sillä on mukava ajaa matkaa. Joo, ja tällähän ajetaankin vissiin aika paljon, ainakin nähnyt tapahtumissa. Kyllä. Nykyään nyt kun autoja on niin monta ja sitten tuo oma puoliso on tällä hetkellä niin kuin rakastunut enemmänkin tuohon munavaunuiluun, niin mä en ole vielä kerennyt koukkua tähän tekemään perään, vaikka alun perin se munavaunu on hommattu tämän jatkeeksi, mutta... Onko se munavaunun mattamusta myös? Ei ole, se on hopeinen mutta se on alun perin tarkoitettu DeSoton perään, mutta se ei koskaan ole kyllä vielä, tai ainakaan vielä ei ole päätynyt. Tässä ei ole koukkua? Ei ole laitettu. Siellä tarvitsisi tehdä takapäässä sen verran muutoksia, että sinne saisi järkevästi koukun. Tosiaan iso lohko, painava auto, 700, niin mikä taka-akseli siellä on? Siellä on Fortin 9-tuumainen kavennettuna ja 4 linkit. Juu.
Että, ja sitten siellä on niin kuin, tällä hetkellä siellä on 29, 15, puoli 15 set Thompsonit alla, mutta että se on muistaakseni rekisteriotteessa taitaa lukea 31, 16, 15 set Thompsonit. Joo. Että niin isoja mulla ei ole sinne alle, mutta se on kuitenkin. No niitäkin tulee suliteltua aina välillä. No joo, kyllähän tämän kanssa välillä aina pito-ongelmia on ja nythän ei puhuta rahasta. Niin sä tuossa puhuitkin jo, että tää on kärsinyt kovempiakin kohtaloita joskus kuin lauluautona olemisen, että se on ollut vissiin seisonut pitkään jossain. Joo, eli kaikki niin sanotusti niin kuin originaaleja osia, mitä tässä on ollut tässä autossa, niin ne on häipynyt vähän vuosien mittaan sinne sun tänne. Joo. Toki tässä on, niin kuin nämä ikkunan puitteetkin, niin nämä on alkuperäisiä, että ne on ollut silloin jo peltiosia vuonna 1952 niin kuin tehty puuplagiointi. Joo. Ja niin mulla on tähän kattoverhoilu, minkä mä oon ottanut pois silloin, kun mä oon vähän lisää fiksaillut tätä ja pistänyt kattoa, oikonut ja näin poispäin, niin se on vielä laittamatta takaisinpäin, mutta eipähän se ole sitä kauheasti kaivannut. Toki ovipahvit ja muut on ollut pois vähän alusta lähtien. No ne löytyy kuitenkin olemassa vai? Ei alkuperäiset ei ole, mutta niin ja koelauta. Joku tarina vähän kertoo semmoista, että siitä koelaudasta on mittaristot ja muut on aikoinaan jo mennyt niin tonne niin Matovaltosen ja kumppaneiden johonkin projekteihin. Ja no, niin toiseen kustannommaan. Ookke sitten totesi silloin, kun se koelauta siinä oli se loppuräivellykset, että ei tästä mitään aiheellista saa, että pistetään siihen vaan niin verhoilu eteen. Joo. Ettei Sulla onkin siinä ainoastaan kierroslukumittari. No eihän laki tarvi mitään muuta. Ei, niitä ikäisessä autossa ei tarvitse ollakaan. Siitä näkee ihan vauhdin ja loput tuntee sitten persuksesta. Joo. Siihenkö noihin osapuitteisiin, kun se silloin museomiehen hommat karjuutui? No hyvinkin pitkälti, eli niin jo silloin 60-luvun loppupuolella, kun kyseistä ajoneuvosta hajosi, niin siellähän oli suora kutonen ja kakslovinen manuaali, vai oliko se automaatti, en muista tarkalleen mikä se tekniikka silloin siinä oli, mutta kuitenkin niin starttimoottori kun hajosi, niin sehän oli sen jälkeen ihan kauraa heittää peltoon. Ne kaivoi sen montun ja pisti sinne romuraudat pois, että ei sillä tehnyt niinku mitään. Että näähän muuttuu aina romuraudaksi siinä vaiheessa sitten, kun joku tekniikka ajosi. Tämäkin on varmaan ollut, ihan varmasti on ainut Suomessa ollut. Niin kuin. No mä nyt en tiedä, että oliko näitä 2 kappaletta Suomessa vai oliko tämä vain ainoa, mutta tämä nyt ainakin vielä liikkuu. Joo, kyllä. Ja muutenkin tämän ikäisiä limusiineja, niin Suomessa ei ihan liikaa ole. Että jos tuossa vähän äsken mainittiinkin, niin muutama. No nythän näitähän on tullut Saloon on tullut yksi tämmönen muistaakseni 51. Sittenhän on sama, kato kun Desoton, niin rinnakkaiskonserni, niin noita niin kuin Chryslereitahan on muutama kappale. Kyllä mä tiedän näitä koppia, samanlaisia limusiinikoppia, taitaa olla 4 vai 5 kappaletta tällä hetkellä Suomessa. Ja aina ne sotketaan tähän kyseiseen ajoneuvoon, kun näitä liikkuu niin, tuolla, että nähtiin Uulan lima, mutta ei tätä ole kuin tämä yksi ainoa oikein. Muut on kopioita. Kopioita. Kyllä. Kauhean mukava täällä on istuskella täällä takana, että monta tänne, niin kuin, monelle tämä on rekisteröinyt. No tämähän on niin kuin 8 hengen auto. Joo. Ja tässähän on niin kuin keskellä tosiaan, missä meilläkin, mitä me käytetään nyt raheina, niin se taittuu jotenkin. Niin siellä on ne alkuperäiset penkit, mitkä nousee selkänojat pystyyn, että siihen tulee ihan oma penkkirivinsä sitten tarvittaessa. Onko nämä takapenkit ja etupenkit alkuperäiset vai onko ne? Ei ole, että niin kun, tähän löytyy se alkuperäinen etupenkki löytyy. Sen kaveri, jolta Åke tän on hakenut, niin aikoinaan niin se mulle soitteli vähän aikaa sitten ja sanoi, että nyt se parasjokelainen kaveri, jolla tämä oli silloin niin myöhempinä aikoina, niin siltä saisi ostaa sen oikein etupenkin, mikä sillä on toiminut sitten saunahuoneessa jakkarana tai sohvana, että siinä on pistetty vähän jalkoja alle.
Mutta en mä nyt tiedä, onko sille tarvetta ollut sillä lailla, että Niin. mä tiedän osoitteen, mistä se löytyy ja sen saa tarvittaessa, mutta... Mikä se tilanne olisi, missä voisi tarvita? No, mä en välttämättä sitä haluaisi tuohon laittaa, koska mä oon kyseisen auton halunnut niin kuin tällä, että siinä on tämä tietty identiteetti. Niin, että just se, mihin sä pikkupoikana sitten ihastui. Joo. Ja nämä on tehty lahtiaikoina sitten jo nämä penkit. Ja... No penkit on uudestaan verhoiltu mun aikana sinänsä, että koska ne oli aika pitkälti semmoisella ilmastotieteipillä pidetty kasassa, niin sitten oli tarkoitus, että vähän entisöidä siltä osin niin kuin jakkaroita. Samalla kun mä sitten niin maalasin uudestaan ton ulkopinnan ja poistin pakkelikerrokset ja pistin vähän tinaa sinne koriin, niin saatiin jatkuvuutta. Että Ojalahan aikoinaan sanoi mulle sitä, että hitto kun hän olisi tiennyt, että tämä kyseinen ajoneuvo liikkuu vieläkin, tänäkin päivänä, niin hän olisi tehnyt ehkä vähän erilaista jälkeä silloin, että silloin oli tarkoitus vaan nopeasti hitsata kasaan, että niin, päästään laumaan ja muutama kesä ja sitten se on siinä, mutta jos ne olisi tiennyt, että tämä nyt vieläkin elää, niin... Ulkokuosi näyttää ainakin suoralta, että se ei varmaan aina ole ollut sen näköinen sitten kuitenkin. No siitä on ihan rajuja kuvia että se on, milloin on hypitty katolla, mä muistan siihen aikaan, kun se mullekin tuli, niin kyllä me tuolla katolla oltiin, kun jossain cruisingissa oltiin, että enää ei tule mieleen, mutta... Tämä on iso katto, että luulisin, että tuo menee aika helposti lyttyyn. Se meni, mutta se oli helppo lyödä aina takaisin. Niin, kyllä. Ja sitten joskus on vedetty sillä lailla, että johonkin Ellivuoden rock'n'roll-bileisiinkin on vedetty niin, että on ollut, niin porukka muistaa niin ton Pikku Mikon läskipasso pistettiin liinalla kiinni katolle ja taisi jossakin moottoritiellä Mikko jopa olla siellä katolla kyljellään soittamassa sitä passoa, kun ajettiin eteenpäin, mutta näähän on näitä. Niin tosiaan, tässähän on vissi ilma-alusta. Joo, tässä on nykyään niin kuin neljä pussia nurkissa ja nelilinkit takana. Että tämä tuli mulle rautajousisena, mutta sitten hankaluus, kun väkeä on auto täynnä ja ajellaan tuo pitkin, niin kyllä se vaatii alustalta aika paljon, kun se jouduttiin menee kaikista kanttareista ylitteen vähän niin kuin raakana. Niin, ja sitten siinä on se, että sitten saattaa sitä kuormaeroa olla 600 kiloa tai enemmänkin. Joo, heittämällä, että kun ajatellaan, että niin kuin 100-kiloisia jätkiä hyppää 8 kappaletta kyytiin, niin sehän on 8. Jep. Ja sitten kun sä ajelet yksin sillä, niin siellä on miinus 800 kiloa. Kyllä. Oliko nuo ilmajoustuksen, olit sä rakennellut ne vai oliko ne jo edellisen? Se oli ne on mun aikana tullut. Herstin Timppa niitä rupesi sinne laittaa ja sitten mä oon niitä vähän joutunut tekemään muutoksia niihin myöhemmin, että sinne meni vähän nelilinkit uusiksi täytyy tehdä vähän järjestelmästä ja sitten tuli vaihdettua pussia ja vähän eri lailla, mutta niin ne on jälkituotantoa, että tosiaan kun tää mulle tuli, niin tää oli vielä rautajousinen. Niin. Muutenhan toi kontti on oikein tarkoituksenmukainen. Joo, että sinne ei oikeastaan mahdu mitään. Kaikki puhuu, että kyllähän sinne pitäisi mahtua, kun on limusiini, niin kauheasti tavaraa. Yllättävän pieni. Mutta tämä on siis loppupeleissä, vaikka akseliväli on 4 metriä, niin autohan ei ole kuin 5,20. Että renkaat on edessä ja takana, tämä on hieno ajaa, mutta ei täällä kyllä, niin kuin, jos ajattelet, että 8 henkeä lähtee niin reissuun, niin just niiden juomat mahtuu mukaan. Joo, vaihtovaatteet tarvii jättää kotiin. Joo. Että viisaa ja kalja kassi, niin sitten pärjää. Joo. No mitä sitä oikeastaan muuta tarvii kuin tämmöiseen hyvään reissuun? Joo. Hei, kiitos ihan hirveästi, että päästiin katsomaan. Tosi mielenkiintoista kuulla tämän auton tarinaa ja juttua, että varmaan riittänyt pitemmäksi aikaa. Ja sulla noita autojakin on lisää, niin mehän tullaan joku toinenkin kerta käymään. No ei muuta kuin tervetuloa, niin palataan jos päästään siellä amiraalitallilla. Päästään vaikka tallilla käymään sitten seuraavalla kerralla. No niin, ei mitään. Kanava tilaukseen. Se on moro.